Tiesitkö muuten sitä, että tää oli meidän edesmenneen presidentin Mauno Koiviston lempipeli. Hän oli Nintendo-miehi. Hänellä oli kuulemma ihan järkyttävän kokoiset kädet, mutta hyvin mahtus Nintendon kapula hänen käteensä. Täytyy myöntää sen verran, että sen jälkeen kun mä kuulin ton tiedon, niin se on lisännyt tän pelin kiehtovuutta mun mielestä. Vitulintunen helvetti. Jos kaikki olisi mahdollista, niin todellakin, jos olisi mahdollista pelata Mauno Koiviston kanssa tätä, niin pelaisin.